Moi! Mä tein pari viikkoa sitten videon, jossa mä puhuin suomalaisista naisista, joten tasapuolisuuden vuoksi tänään mä kerron teille, minkälaisia suomalaiset miehet on. Ja suomalainen mies on kyllä niin oma lajinsa, että se todellakin ansaitsee oman videonsa. Suomalainen mies on monien länsimaalaisten naisten unelma, koska stereotypian mukaan suomalaiset on pitkiä, vaaleita, komeita, luotettavia ja rehellisiä. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että tämä on hyvinkin pitkälti totta. Suomalaiset miehet sanoo mitä ajattelee, niillä on periaatteita ja ne arvostaa perhettä yli kaiken. Suomalainen mies myös tekee kotitöitä, eli Suomessa ei oleteta, että nainen tekee kaiken. Yksi tosi hyvä ominaisuus suomalaisissa miehissä on se, että ne osaa tehdä kaiken. Mun sisko ja sen poikaystävä osti just talon ja ne remppas eli remontoi sen lähes kokonaan. Ja mä kysyin mun siskon poikaystävältä, että miten se oikein osaa tehdä kaiken. Ja se vaan sanoi, että no, mä vaan kokeilin. Suomalaiset miehet eroaa varsinkin etelä-eurooppalaisista miehistä siinä, että ne ei ole ehkä kaikkein puheliaimpia ihmisiä. Eli small talk on yleisesti ottaenkin vaikeeta suomalaisten kanssa ja sä saatat saada sellaisia joo-ei-vastauksia. Ja suomalaiset miehet ei varsinkaan puhu tunteistaan. Mä kuulin tällaisen tarinan, että vaimo valitti miehelleen, kun hän ei koskaan sano, että mä rakastan sua. Ja siihen mies vastasi, että no kyllähän mä oon jo kerran sen sulle sanonut, eikä tilanne ole siitä muuttunut. Miksi se pitäisi sanoa vielä uudestaan? Suomalaisilta miehiltä ei siis välttämättä kannata odottaa mitään pitkiä rakkauden tunnustuksia. Suomalainen mies näyttää pikemminkin teoillaan, että se välittää. Mutta mun täytyy sanoa, että globalisaatio vaikuttaa myös Suomeen ja nykyään suomalaiset miehet ehkä on avoimempia tunteiden näyttämisessä. Eli suomalainen mies on todellakin tutustumisen arvoinen, vaikka te jouduttekin tehdä vähän enemmän töitä, että saatte sen puhumaan. Ja muistakaa, Suomessa hiljaisuus on normaalia. Ei muuta tällä kertaa. Moikka!